Tervetuloa Tukholman iltapäiväruuhkahan. Ristiriitaisella kuvakulmalla mennään nyt. Mutta mennään suoraan asiahan. Tässä tulee tämä sumppukohta ja porukka on aika hyvin liikkeellä, tosiaan perjantai. Ja hei, mä vähän tuosta Appalakista innostuneena ja ennemminkin jo meinannut tehdä, niin tehdään kysymys-vastausvideo, että tälle videolle voi esittää kysymyksiä, kun mä oon niin huono vastaamaan kommenttiin ja mä oon siitä tosi pahollani, niin esittäkää tälle videolle kysymyksiä, niin mä teen sitten erillisen videon, mihin niitä käydään läpi. Että voi tulla pitkä video tai lyhyt video, kuinka te nyt tuota esitättekin sitten kysymyksiä. Niin ei mulla ole mitään aikamäärettä siihen on, mutta kuitenkin. Ja peukutelkaa siellä, jos siellä joku on esittänyt hyviä kysymyksiä, niin peukutelkaa. Peukutelkaa niitä, niin niihin vastaillaan. Joo, siihen tuota edelliseen videoon. Mulla oli teille niinku välivideokin, mutta en mä sitä julkaa. Siis oli meni taas voivootteluksi, niin rupeaa riepohon tuo aina ne voivoottelu. Siinä oli niin kaikenmoista sellaista, mitä ei voi näkyä oikein, niin ei ole nyt tullut vidiä sitten. Mutta joo, tosiaan tuli hyvin kommenttia ja kivoja tuota. Annat sä tilaa mulle, ethän sä tuu siihen väliin. Niin, tosi kivoja tsemppikommenttia. Ei se nyt ollut tarkoitus olla mitenkään synkiä video eikä mitään, mutta se tulee joskus se fiilis, kun täytyy vain saada sanoa, että siellä tosi paljon tupekollegat antoo positiivista palautetta ja kaikki muukin. Se tuli tosi paljon kommenttia ja tosi katsottu video. Niin luin kyllä kommentit. Mutta sellainen pieni julkaisukrapula siitä tietyllä lailla, niin kuin niistä aina tulee, niin. Mutta ei se nyt, tää on elämää vain. Tässä on tosi pahat sumppukohdat ja mä oon nyt tällä isämajavan kuljetusajoneuvolla, eli tällä pitkällä kärryllä, ja tiedätte, että 750 on aina 750, tuolla lukee FH16, niin mä oon ollut tällä nyt tässä vähän reisussa ja on mulla ollut kamerakin tuossa, mutta en mä oo sitten sen suuremmin mitä kuvaillut. Meinasin sitäkin vähän Appalakista innostuneena tehdä sellaisen, että olisin tää reissun päällä niinku vastaillut niihin teidän kysymyksiin. Oli tarkoitus tämä kysymysvideo tehdä jo vähän ennemmin niinku, että mä olisin tää reissun päällä sitten pikkuhiljaa vastaillut kaikenmoisiin kysymyksiin ja koonnut siitä niinku videon, mutta ei ollut sitä motia ja vähän meinasin myös kuvata siinä samalla sitten, että olisin kuvannut sellaista, minä mä olisin vähän kertonut kuljetusalasta ja sellaista, kun mä oon vähän huono ja ei oo ollut sitä semmoista rehtiä motivaatiota sellaisen hyvän videon tekemiseen nyt oikein, että joo, ajellahan tästä satamahan, meillä on 12 minuuttia satamahan, niin otetaan tällainen autenttinen satamahan ajo. Pahin ruuhka on jo ohitte, vaikka nyt mennään tämmöstä 30, niin pahin ruuhka on kyllä jo ohitte onneksi. Mutta otetaan, tuossa on parit liikenneympyrät ja tiukat paikat siellä lopuksi, niin tuota saatte katsoa tämmöisen videon. Mun on tarkoitus tehdä nyt sitä Winneristä, kun siihen piti tulla siihen Fiatin, kun mä ostin sen Fiatin, niin siihen piti tulla yksi sellainen tosiaan leikkimielinen haastattelu. Mutta ei se kaveri halua siihen. Enkä mä tiedä, kerronko mä itse sitä tarinaa. Ei se ole mikään erikoinen, mutta olisi kiva joskus, että videolla olisi muutakin porukkaa. Mutta tosiaan kaikki menee niin lukkohon, kun kameran panoo päälle ja ei osaa, ei halua näkyä, niin niinpä kumminkin nyt ajattelin, että pikkuusen tuntuu, että olisi virtaa taas kuvata, niin voisi kuvata siitä Fiatista jonkinmoisen videon, vähän käydään sitä Fiatia läpitte ja mä kerron vähän syitä siinä. Ja niin, hei, siihen viime videoon, kun mä sen Peitsin kanssa on aloitettu se yhteistyö, niin tosi kivasti kävi porukka siellä tuota verkkokaupassa tilaamassa jo tavaraa, että sieltä tuli ostoja, että siitähän jää myös hiiren verran pieni siivu jää niinku tubettajallekin, että tuota, siinä on teille alennus ja sitten mäkin saan siitä pienen siivun. Niin kivasti siellä on porukka käynyt. Kun varmaan tähänkin videoon pistän linkin tuonne deskihin, niin tuota, tuette tubettajaa ja tuota, saatte ostaa itsellenne pientä kivaa. Että sehän on aika laaja valikooma siellä Peitsin kaupassa kyllä. Niinku paljon kalastustarvikkeita ja paljon työkaluja ja ihan kaikenmoista tavaraa, retkeilytavaraa ja muuta, mutta niin, jos tuota, mulla on vähän niinku sellainen poikamies kautta lapsivapaa
lauantai, kun nyt eletään perjantaita, niin autohon jää kuorma päälle. Ja mä hiippailin kotia sitten, niin vähän kuvailisin siinä ja katsotaan nyt sitten, jos pitäisi pitkästä aikaa liven. En oo, sitä en lupaa, mutta voisi olla kiva pitää livejä. Siinä sitten lauantai-illan päälle vielä. Jos mä saan hyvin innostun kuvailemahan, niin sen päälle, jos vähän asettelis näyttöjä sinne tupekämppään, niin mä en oo yhtään edistänyt sitä tupekämppää viime kuvauksen jälkeen, mutta kuitenkin vois pitää live, jos oikein saisi sellaisen innon päälle. Joo, aika olisi ollut tältäkin reissulta kyllä kuvattavaa, mutta jäi sitten kuvaamatta. Mä olin täällä Tukholmassa tosi pahas paikassa. Mä pari tuntia kiersin yhden lavan kanssa tuossa melkein, sitten mun täytyy soittaa jo ajojärjestelyhyn, ettei tästä ei tuu mitään. Sitten tuli 4 metrin silta vastahan ja se oli viimeinen paikka, mihin mä sain auto jollakin lailla ympäri ja kyllä mun täytyy luovuttaa. Mä kävin tarjoamassa sitä moneen paikkahan sitä lavaa, tai nyt moneen paikkahan, mutta se joskus ensimmäinen kerta, kun täytyy niinku luovuttaa, että ei pääse. Tämä on sen verran pitkä roho jo, että se tulee tosi ahtaaksi tuo, kun mennään esikaupunkialueelle pienille kujille, niin tulee tosi ahtaaksi. Ja sitten mä kävin tuo eteläisessä Ruotsissa siellä johonkin pikkutiellä. Se oli ihan niinku niitä Norjan pikkuteitä ja oikein piti pidättää. Siellä tuli oikein jyrkkä mutka, sellaista vuoren reunaa mentiin ja en kuvannut siinä, kun ei ollut kamera hollilla, niin piti pidättää, kun siinä tuli kaiteet sitten kesken mutkan vielä ja ei jäänyt kyllä kuin 10 senttiä tuohon kärryn kylkeen ja tullessa oli aivan kallios kiinni siinä. Niin vähän tällä niin sanotulla jakeluautolla, että kyllähän tämä aika tällainen eksoottinen on, että silloin justiin niin kuin lavettiaikana, kun paljon ajettiin, se oli aina se 2-4 metriä oli niin kuin kärry auki. Niin tämä on niin kuin justiin sellainen, että sulla on jatkuvasti lavetti sen 4 metriä auki, kun se on 4 metrin normi puolikasta pitempi. Ja sitten kun tämä on kumminkin vähän korkia, niin täytyy aina katsoa kaikki liikennemerkit, kärkikolmiot ja liikennevalotolpat ja muut täytyy katsoa. Niin se on kyllä niin kuin pitkästä aikaa, kun ei ole tällä norsulla posliinikaupassa niin kuin ajellut hetkeen, niin aika leveillä linjoilla on menty, mutta pakko tällä on mennäkin. Että katsotaan, päästään tuohon ympyrähän, niin otetaan vähän 2 kaistaa. Ja sitten siinä ennen satamaa, niin siinä jotenkin tiettyjä alueita, niin siinä on niin kuin kapiaa. Mutta semmoista. Ihan ollut jees. Kyllä mä sain viikonloppuna käväisin kotonakin ja vietettiin siinä vaimon kanssa 2 keskinen lyhyt pikainen viikonloppu ja niitä tulee vain niitä kausia, että se ei maistu se kuvaaminen ja niitä tulee kaikille kyllä. Se ei vain maistu ja välillä tuntuu niin siltä, että tässä ei ole niinku mitään järkiä ja sitten siitä on vähän tullut tarkemmaksi, niin kuin mä sanoinkin, että mä en varmaan sitä kävin siinä mökillä, niin en mä sitä videota niin julkaisin, vaikka en mitään sillaa salasta ole oikein mitään, mutta täytyy vain olla koko ajan tarkempi ja tarkempi, että mitä sitä sinänsä niin kuin julkaisee. Ei sinä nyt mitään, mutta niin se joskus vähän tukkahan se sitä saapilla alle. Se joskus vähän sitten turhauttaakin, kun sä käytät aikaa niin kuin kuvaamiseen ja leikkaat sitä ja mietit ja sitten siitä ei ikinä tukkaa videota. Niin tässähän pitäisi mennä tätä sisempää kaistaa ja kyllä tässä nyt aika hyvin tätä sisempää kaistaa pääseekin. Tää on kyllä liikenne tosi rauhallinen, mutta täältä ne suippaa yleensä ja nyt kun me lähdetään tuonne vasemmalle kiertähän, niin tuo pitkä kärry menee niin kuin täältä tuo autoja, niin ei se nyt läheltä mene, mutta vähän tässä saa olla tarkkana. Aika läheltä menee, kun se ei sitten paljon tarvitse, kun se heilahtaa kaiteeseen. Niin Ui, kun mulla oli täys vesipullo. Mä ostin täyden vesipullon, kun mä oon syönyt kaikki evähät loppuun ja ostin vain vesipullon tuosta sitten. Onpa rauhallinen liikenne, se näytti niin se, mutta mä tarkoituksella, mä olin monta tuntia tuossa Nyköping Broon siinä rastalla parkiskun, niin mä sain jo aamulla lastattua kuivapuu kyytille, eli niin kuin huonekalut, ja mulla on penkin ilmastointi päällä, kuinka haluaa se on kohissut teille. Kyllä mä tuli hiljaasta, kun sammutti se. En hoksannut sitä. Joo, semmoista. Sitten mulla on suunnitteilla pitkästä aikaa sketsi.
näin kun on jättänyt kuvaamisen pois, niin sitten kun tuota, ihan satut sieltä sille sitikalle, sorry. Niin mulla on sketsi-idea, sellainen aika raakakin sketsi-idea, tai se mikään raakaa on, mutta en mä siitä sen enempää halua kertoa, kun en mä tiedä koska mä sen kuvaan, mutta tässä on vielä pari viikkoa, tai niinku, no ensi viikko on, voi vitsi kun tuo vesipullo nyt pyörii tuossa. Niin tuotta, mitähän tämä hiippailee tässä? Ensi viikko on vähän kiireinen, mun pitää käydä koulutuksessa, josta siinä on vähän kaivuuta, on tuota, tässä vähän kaivaa yhdessä paikassa, mutta kun mä en tiedä kenenkä mä saan sinne kaivamahan ja niin on vähän haasteita yhden kohteen kanssa siinä, kaikki on nyt ok, mutta kaivuutöitä täytyy aloittaa ja tää tosiaan menee yhteen koulutukseen ja siinä koulutuksessakin oli oi, siinäkin oli vähän ongelmia, vitsi kun tuo Jaris on tuolla lähellä. Tässä niinku vaikka mä vien keulan tänne, niin tuo kärry menee koko ajan tuossa naapurien kaistalla, niin lähinnä bussien ja tietysti henkilöautojenkin kanssa pitää olla aika tarkka siinä. Mutta joo, semmonen sketsi olisi tulossa ja se olisi sitten varmaan niin kuin ensi viikosta seuraavalla viikolla voisi sitä kuvailla. Siinä aukeaa sellainen ikkuna. Voi vitsi, kun antaakohan nuo tilaa. Antaa ne tilaa, kun mun pitäisi saada vielä tuohon keskimmäiselle kaistalle. Mulla olisi ihan pakko päästä tuolle kaistalle. Antaakohan tuo Kiia nyt tilaa vai eikö se anna? Kyllä se antoo tilaa. Niin päästäis kuvaamaan vähän sketsiä. Siihen ei tarvitse. Mua vain sekin harmittaa. Vitsi, kun olisi sellainen kaveri, jonka kanssa oikein sai sörskööttää ja tuota tehdä yhden noita sketsiä, mutta kun ei semmoista oikein niinku oo. Valitettavasti. Mutta mä katson, jos mä saisin vähän tytärtä siihen tosiaan kuvaamaan, niin tuota se vaatii vähän aikaa ja mulla on siihen ihan hauskoja ideoita, jos katsoo nyt mikä monen moti on sitten. Se on aina niin kuin pitää kaikenmoisia kamppeita olla ja esittää montaa tyyppiä ja tuota kaikenmoista, niin se ottaa vähän niin kuin oman aikaansa ja innostuksensa. Täytyy ihan hyödyllisiäkin asioita tehdä. Ne menee ne viikot niin nopeaa kuin tuota vitsi, täällä muutaman viikon rehaat ja Oi, sen jälkeen sitten täytyisi hoitaa kaikkia muita asioita, niin se justiin sen takia se monesti sitten ei sitä kuvausintua ole ja sitten se kärsii niin kuin tietyllä lailla se videon laatu, kun ei nyt ole mulla niin hirveän tuotettuja muutenkaan. Vitsi, tässä tulee kapia kohta. Älä tuu sieltä. Älä tuu. Niin se kärsii se kuvausinto sitten, että tulee sellaisia kötöstyksiä. Tää on niin ärsyttävä kohta, että tuota, kun nuo liikennevalot olopat tuossa, kun se menee niin läheltä sitten kärryä. Oi että. Samaten tuo leikkaa vielä, kun tuossa on joku sillan nostovalot, niin se kun tuokaa ja tuolla puolella ei ole, kato, ei siellä oikein ole kuin 15 senttiä tuohon kaiteeseen. Tämä on paha tässä, kun se menee niin läheltä kaappia. Menee niin läheltä kaappia tuo valo tuossa. Uhutellaanhan nyt vähän kaikkien kiusaksi. Niin. Joo, sitten tulee 3/4 silta, että otetaan metri pois tästä kärrystä, kun puhalletaan sinne sillan alle. Niin metri pois kärrystä. Tulee sellainen kippikärry, viljankuljetuskärry. Voi sillä ajaa turvettakin, mutta oi juttu kun meni läheltä. Ottaakohan tuo pussi tuohon. Nyt otetaan kahdelta kaistalta, sitten ottaa se tuohon. Keritähänkö nuohin vihreisiin. Cinderella on siinä, kun tänne ei oikein varahin voi tänne rantahan tosiaan tulla, kun niin se Hesalainen lähtee 3/4 mais, kello on nyt 5 jo toki, niin nyt on aika hyvin tilaa. Tässä on tuolta tulee aina noita sähköskuuttia ja vaikka niille palaa punaasekin, niin ne silti niinku sukeltaa sinne. Tuokin tulee tuosta vai vaikka on punaaset, niin se tulee vain. Se tulee vain sillä pyörällä, vaikka punaaset palaa. Suksin nyt, sanonko mihinkä. Onkohan siellä vetopyörä alla muita. Sitten kun ne tulee 70 jollakin viritetyllä sähköskuutilla siihen, niin on. Hei, saatiin varmaan pitkä video ja paljon turhaa höpötystä, mutta kiitos niistä kommenteista ja kaikista kommenteista ja uusia seuraajia tulee tosi kovaa tahtia. Pian päästään sinne kympin nurkkahan, niin
vaikka mä lupasin, että mä en mitään kympispessua teekään, mutta josko sitä saataa sitä huumoripätkää vähän siihen ja semmoista. Katsotaan, tuleeko liveä ja heittäkää kyssäriä. Tääkin on tehty niin typeräksi, kun tästä pitää nuolaasta, ettei kärry ota. Siinä on jonkun kärry ottanut vähän noihin toloppihin joskus. Joo, heittäkää kyssäriä, niin mä koitan tehdä kysymysvastausvideo ja katsotaan, onko meillä Live Nationit vielä käsillä.